biohazard container and secure it. Frostin ase on muutenkin lähellä, mutta se on tosi matala recoil. Tarvitaan. Oikealla kamerat. Se oli siinä vii. Henekka, pääskö reviivi? Tuliko jompikin reviivi? Bändi. Koska se kattoo se. Ei kuol. Tuli tohon mun viereen tämmönen kämpi. Four last operator standing. Ei se. Mikä on saitilla? Mikä on saitilla? Tuossa muuten tuossa hipanan pistooli, se on kovaa vaireet. Mä oon